Morjesta! Tänään meillä on extra herkkuu. Huukin Naka Wings Challenge, mitä olette paljon toivonut. Mä yritän syödä näitä 16, normihaaste on 8. Katsotaan miten äijän käy. Mut hei, käy aika kurkkaa, että miten nää on tehty. No niin, nythän meillä alkaa Wingsit pikkuhiljaa valmistumaan. On muuten hyvän näköisiä. On muuten hyvän näköisiä. Ja mä kuulin, että tänne tulee vähän enemmän kastiketta, niin nyt tulisi 4 tommosta isoa rasiaa. Niin, saa nähdä. Mitä sä luulet meneekö? Kyllä mä uskon, että menee. No niin. Sen verta kokenut ukko. Katsotaan. No niin, ja sieltä lähti sekoitusmeiningit. Niin. Ja katsotaan. Meneekö 3 vai 4? Nyt, ei kyllä me... Kyllä nyt 4 laitteet. Ja. Nyt meni väärin. Pesen ton kupin. Ja tässä oli se, että nyt ammattilainen annostelee tän, niin ei pidä olla sitten ainakaan nokan koputtamista määrässä. Ekaksi täällä. Joo. Ja pyydän sen promokipu. Saa sen. Yes. Sieltä vedetään. tuo välistä. No niin. Ai että. Nyt maistuu. Kaavitaan nämä kaikki ja nyt vielä 2 purkkia päälle. 2 purkkia päälle? Joo. No niin, se luulisi riittävän. Se on vähän juotavaakin. Mutta eikö Naka Moritz ole yksi maailman tulisimpia chilejä? Sehän taitaa olla. Taitaa se olla, joo. Nyt toki löytyi joku uusi chili, joka on ilmeisesti uusi maailman tulisin chili. Ihan viime viikolla olisiko ollut. Joo, se taisi olla nyt tuo Pepper X, jos sen väärin muista. Joo, näin oli. No, on muuten aika tujaka haju. On tujakka haju. Oho, no, katsotaan miten äijän käy. Vielä. Pyöräytetään. Ei sormiikaan uskalla nuolla. Maistaa ihmeessä. No, nyt nähdään sitten meillä maku, miltä maistuu. No niin, ja sitten ensimakutesti, miltä maistuu, onko tulista? Oliko? No, on tulista. On, okei. Okay. Elikkä hyväksytään. Okei. Okay. Ei mitään. Hei, kiitti sulle tosiaan Rene tästä. Ja me napataan tosta noin toi boksimessiin. Ja lähdetään nauttimaan. Ja tosiaan käykäähän katsoa teidän Facebook-sivulta, täältä Huukin sivulta Food Truck Huukia, milloin teille on tulos. Noniin, palat. Kiitti. Ja sit me aloitetaan. Eli, niin kuin näitte, niin siinä tuli aika hyvä määrästä kastiketta, eli tuo nyt pikkusen ekstra määrä, mitä normaalisti siihen laitetaan. Ja mulla on tosiaan tupla määrä täällä näitä kastikkeita ja vingsejä. Ja säännöthän oli niin, että ei ole aikarajoitusta, voi syödä niin kauan kuin haluaa, mutta kaikki luut pitää näkyä näistä vingsseistä, kun on syönyt. Ja sitten pitää vielä tehdä silleen, että ei saa juoda, eikä syödä mikään aikana, mutta ei mitään muuta kuin bon appetit. Niin ja sitten hei, pitää vielä kauhoittaa loppukastike juoda sieltä pois. No, katsotaan. Mä en ole maistanut ikinä näitä. On kyllä hyvää. Tosi hyviä vinksejä ja tosi hyvä kastike. On tässä ihan silleen niinku tulisuutta. Luu näkyy. Ja mä en oo syönyt tosiaan mitään tulista sinne 2 kuukauteen. Niin toivon, että tää menee hyvin. Eka wingsi. Neljä. Tässä on muuten ihan riittävästi potku, että kannattaa tää testata ainakin. Mä en tiedä ihan varmaan, saanko mä nyt ihan kaikkea syötyä. Kokeillaan.
Pakko vähän pyyhkäistä suuta tätä kastiketta ihan sikana. Ei oo muuta mitään kaikkein kevyintä kastiketta tämäkään, että 2 vinksiä kun olisi vetty, niin sit olisi haaste suoritettu. Myönnän kyllä ihan suoraan, että on tää vähän tulisempaa kuin se toinen vinksikastike, mikä oli myöskin niin Suomen tulisimpia, mutta niin kuin näkyy, nyt alkaa silmät vuotaa. On muuten ihan kiitettävän tulinen. Haaste suoritettu. Sitten katsotaan monta mulla menee vielä näitä. Nyt täytyy myöntää, että jestaset polttelee. Mulla ei minkäännäköistä toleranssia varmaan enää. On. Propsit kotiin muuta Huukille. On muuten onnistunut hyvin tulisen kastikkeen tekee. No, katsotaan. Jesus Christ. Vissi ollaan jäljellä. Nenä vuotaa, silmät vuotaa. Polttaa niin mä päivällisesti. Katsotaan. Tää ainakin yhden syöpiä. Nyt täytyy että nyt on ei tää hyvän makusta joo. Tää kastikke on niin tulista. Ei pysty enempää. 12 vinksiä meni. Sitten mun pitäisi siirtyä tuohon kastikkeeseen. Ihan pian hetki. Akellaan vähän eteenpäin. No. Tää tätä kastiketta niin kuin näette, niin aivan jumalaton määrä. Bon appetit vaan. Ei pysty. Nyt ei pysty. Ns. Liian hapokasta. Tähän jäi suurin piirtein yhden kastikepurkin verran tätä kastiketta. On Suomen tulisimmat vinkset. Kiitos Huukille. Käykää trakkia tsekkaa ja mä näytän vielä ton kastikkeen määrän. Ton verran jäi omalla vastuulla.